hope there's a ghost for good enough. Painopa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän siltä vähän lihaa kirvestä? Me vittu. Ei, haista vittu. Älä nyt saatana siihen, kun se ei saatana kato. Vitu mulkku. Heitä itses mäskeen, saatana nuli. Kevää. Ai isä haluttu, on sun rommun kas ajaa vittu. Eihän sä oot lähelläkään noita kuninkuusluokan ajoissa. Joo. Ei susta kyllä oo mihinkään, en mä tiedä näinkö sun kaskaa vaan. Voit siihen auttaa minun, kun emme tämmöisenä voi mennä kotiin. Tarvii päästä johonkin nukkumaan.
tuo sopisi ihan hitoa hienosti semmoset tummennetut. Sulla pitäis olla niinku ihan kunnon äänentoisto tässä. Sinun pitäis kyllä ihan ehdottomasti. Morjes vaan, kiitti vittu ei mistään.